oli hieno päästä tutustua teihin, opin paljon uusia asioita. Mä opin, että niin asiat, jotka teitä ärsyttää, niin on mulle niin kun, positiivisia. Et, tavallaan niin kun teitä ärsyttää se, että teitä luullaan lapsiksi. No mä tulin tänne lastenlipulle ja säästin. Ja sit teitä ärsyttää se, että teitä tuijotetaan ja teitä tulee taputtaa päähän. No, mä tulin seisoo tänne eteen ihan vaan sen takia, että keikan jälkeen joku voisi tulla taputtaa mua päähän sanoa, että mä riitän. Oh. Sitten yksi asia, mikä teitä kuulemma ärsyttää, on se, kun jengi tulee nostelemaan baareissa ja tälleen. Mut mä oon sellainen tyyppi, mä haluan nähdä positiivisia puolia kaikissa asioissa. Teihin sentään joku haluu koskea. Mua ei oo halattu 10 vuoteen. Oo. Meissä on yhteistä se, me kaikki vihataan sääliä. Kiitos, hei. Oli hieno päästä tutustua esimerkiksi just Katriinaan, päästiin teidän luokse. Pääsin esittää kysymyksiä, mä just Katriinalta kysyin, että mites toi autolla ajaminen, se on kuitenkin varmaan aika vaikeeta, sä kuitenkin oot niinku nainen. Sitten me käytiin kaupassa ja mä näin tänne, että kun jos punnitaan vihanneksia eikä yllä sinne painaa niitä nappeja, niin voi käyttää kurkkua painaa niitä. Ja mä olin, eka reaktio mulla oli sellainen, että vau, toi on niin kuin nerokasta. Toka reaktio on se, että vau, toi on tosi suomalaista. Et kenestä tahansa tulee oman elämänsä MacGyver, jos toinen vaihtoehto on, että pitää puhua jollekin toiselle ihmiselle. Mehu on ylähyllyllä, tuossa on toi mies vieressä, se voisi ojentaa se mulle, mutta ei, mä rakennan paperiliittimästä, purukumista ja kengennauhasta tällaisen vinssijärjestelmän, ettei vaan tarvitsisi katsoa ketään silmiin. Oli tosi hauska tavata teidät, että aivan mahtavia ihmisiä. Mä ymmärrän sen, että jengi kysyy tyhmiä asioita, mäkin olin tosi niin kuin, tietämätön kaikesta ja oli kiva tulla oppiin, niin kuin, että millaista niin kuin, on. Ja... Mutta sitten mäkin kysyin yhden tyhmän kysymyksen, mä huomasin sen. Mä kysyin Katriinalta, että niin kuin, miten toi lyhyt ja pitkä, sun mies on pitkä ja sä oot lyhyt, niin miten niin kuin se seksi, niin kuin, miten te harrastatte sitä. Ja Katriina oli vain siis ihan normaalisti se pippeli laitetaan sinne vaginaan. Ja... Sitten mä olin silleen, että voitko kertoa vähän tarkemmin? Mä olin Pietari Vihula, täällä on mahtavia. Kiitos teille.